No niin, ajattelen nyt kun minä olen 87 ja 10-vuotisena ruvesin opettelemaan, niin saa sanoa, että 77 vuotta on näitä näperrellyt. Minä olen sanonut, että jos näkisin ne ensimmäiset työt, eikö ne varmaan melko takeroita olisi katoa, kun sitä oppii vähän käsittelemään tuota. Tuosta se pitäisi se pallo lähteä tulemaan. Tuosta se pallo tullut. No ne sillä saa miten mielikuvitus riittää, niin melkein kaikki kuule. Joo, jotta ei sillä sunkka käyttöesineitä ainakin tässä on leipäkoria ja kuule, silloinhan se oli vaan se kaappalalieksa valmiiksi tekemään. On se jälkistä.